No niin, sitten täytyy sanoa, että yksi meikäläisen elämää eniten helpottavia palvelukokonaisuuksia esittäytyy seuraavaksi. Olin kipeä viime viikolla ja tilasin kolme kertaa Voltilla ruokaa ja on ihan huikeaa. Todennäköisesti lauteelle astelee seuraavaksi kaveri, jonka kanssa mä oon puhunut puhelimessa. Hän ei välttämättä siitä tiedä, meillä oli pieni ongelma sen palvelun kanssa, mutta niin kuin startupeissa yleensä, niin kaikki tekee kaikkea ja en ole ihan varma, että juttelinko Eliaksen kanssa vai kenen kanssa, mutta jonkun asiantuntijan kanssa pääsin puhumaan ja asia saatiin ratkottua. Oikeastaan kahdella eri taustalla, eli digifirma Quickin perustaja näin se taisi olla ja nyt sitten mukana myös Voltissa meille seuraavaksi tulee puhumaan case Voltista Elias Pietilä. Tervetuloa Elias. No niin, hello. Aluksi teknologiaesitys. Psh. Jees, hyvää huomenta munkin puolesta. Mä oon tuollakin Elias Pietilä. Mä oon yksi Voltin perustajista ja vastaan siellä erityisesti siitä mobiilituotteesta ja siitä kokemuksesta, mikä siellä niin kun teknologian puolesta tapahtuu. Ja kuinka moni täällä on käyttänyt Volttia? Mahtavaa, siistiä. Normaalisti mä teen live-demon, kun mä oon puhumassa, mutta nyt on 15 minuutin slotti, se on vähän tiukka. Vaikka tähän aikaan varmaan niin ruoan saisikin aika nopeasti. Mutta niille, jotka ei ole tutustunut, niin tälläkin Voltti on palvelu, josta voi tilata ruokaa. Joko paikan päällä syötäväksi tai kotiin kuljetuksi. Ja sitten se on suunnilleen siinä. Hyvin yksinkertainen palvelu, mutta näyttää uppoava. Ja tänään mä ajattelin puhua vähän tuosta niin ruoan digitalisaation kilpajuoksusta. Aluksi kertoo nopeasti, miten Voltti syntyi sitä sen taipaleesta vähän. Sitten erityisiä mainintoja mobiilibisneksestä. Mä oon ollut mobiilibisnestä tekemässä viimeiset 8 vuotta. Ja niin kuin konsulttina 5 vuotta siitä. Ja tehnyt applikaatioita erinäköisille suomalaisille firmoille. Ja sitten mulla on niin kuin muutama juttu hampaankolossa, mun on pakko aina avautua siitä. Miten tämä mobiilibisnes oikeasti toimii? Joten käydään läpi. Ja sitten vähän siitä, että koska se toimii sillä tavalla, niin miten me niinku reagoidaan siihen ja miten meidän strategiana on sitten tämmöinen suuri ilahduttaminen. No, mutta nopeasti aluksi tästä Voltin tarinasta. 2014 alussa Mikin kanssa kelattiin, että ruoka on ihan kiva juttu. Ja toinen kiva juttu on kännykät. Ja sitten mietittiin, että miksi ihmeessä niinku, ruokaa ei oikein saa kännykällä, vaikka me niinku kaikki näprätään tätä kännykkää. Toi muuten ihan hirveä, jos menet vessaan ilman kännykkää. Oletteko suomannut? Siinä tietää tismalleen, mistä saippu on tehty. Me kelailtiin sitä silloin, että me ajateltiin, että perustetaan firma, kerättiin tiimi kasaan. Meitä on 6 perustajaa. Tunnetusti tämä sixpack on niin kuin aina onnistuu, aina menee hyvin. Meitä on edelleen 6 perustajaa, me ollaan edelleen väleissä, mutta täytyy sanoa, että 6 perustajaa vähän liikaa ehkä. Välillä se tuntui tältä. Tähän on pointti tähän kuvaan kyllä, koska nimittäin oli hemmetin vaikea keksiä nimeä siinä kohtaa, kun on 6 tyyppiä, jotka saa päättää sitä. Mun ehdotus oli Zeppelin. Noin hienoja, majesteettisia laitteita. Siinä meni 1,5 vuotta. Et jos mietitte, miksi me aloitettiin 2014 keväällä ja miksi firma perustettiin vasta 2014 syksyllä, niin se oli se nimen keksimisen vaikeus. Ja siinä kohtaa, kun me oltiin sille, että kukaan ei tee tätä, miksi kukaan tee tätä? Tässä on pelkästään jenkkifirma, jotka tekee tätä. Nämä olivat tietysti siinä kohtaa vielä tosi pieniä, kukaan ei oikeastaan ollut kuullut niistä, ne on nostanut vain tosi vähän rahoitusta. Nykyään katsoin tuota listaa, niin on keskimäärin 1 miljardi taalaa pankissa. Ja se on niinku aika kuumentunut tämä markkina tässä kohtaa. Mikä on toisaalta ihan kiva, että sitten niin kun me ollaan
aika hyvään aikaan iskemisiin markkinakaan kasvamassa. Mutta on tietysti vähän pelottavaa välillä. Siis ruoan digitalisaatio, joka on tällä hetkellä ihan minimissään oikeastaan mistä tahansa markkinassa, niin pusketaan nyt niinku miljardi rahoitusta vuodessa, siis useampi miljardi pelkästään Eurooppaan. Mikä tietysti tekee sitten kilpailutilanteesta aika haastavan. Me aloitettiin pelkästään takeaway ruoalla ja paikan päälle tilaten, ja sitten sen jälkeen pitkään me kaikki kirjoittivat, että me ollaan kahvila-applikaatio. Me ollaan kahvilla tehty ehkä joku 2000 euroa myyntiä ikinä. Kyllä sitä kahviakin pikkusen myydään, mutta tietysti kyllä se niinku pointti on siinä safkassa. Sitten kun me lisättiin kotiinkuljetus meidän palvelutarjontaa, niin siinä kohtaa siitä lähtien meidän kasvanut semmoisen noin 10% viikossa. Mikä on silleen aika radikaalia jossain mielessä, koska kun me aloitettiin, meitä oli 6. Meidän firmahan on vähän reilu vuoden vanha. Nyt meitä on vähän reilu 40. Meillä on 3 kaupunkia, missä me toimitaan. Eli Turku, Tampere ja Helsinki. Ja meillä on noin 300 lähettiä, jotka sitten tekee, jotkut tekee 5 tuntia viikossa, jotkut tekee 10, jotkut tekee 40, jotkut tekee ehkä jopa enemmänkin. Ja meillä on noin 85 000 rekisteröityä käyttäjää näissä 3 kaupungissa. Ja meidän läpi menee 10 000 annoksia viikossa, eli paljon safkaa kyllä liikkuu. Ja se kasvutahti on niinku aika pelottava, koska todellakin nyt meillä on 40 henkeä, mitä 20 henkeä puolitoista kuukautta sitten. Ja tämä ei luultavasti tule hidastumaan, tämä niinku tarve hankkia lisää osaajia. Mutta tässä nyt me ollaan tällä hetkellä, nyt nopeasti tähän, miksi mobiili on tosi outo juttu. Okei. Tässä on Jenkkien App Storen eniten rahaa tekevät applikaatiot. Jos me tsiikataan nopeasti, niin tuommoinen yksi huutava ukko on arvokkaampi kuin kaikki maailman musiikki. Se on kuin Spotify 3. Ja Pandora, jolla on kaikki maailman musiikki toinen suunnilleen. Ja sitten siellä on kaikki maailman telkkariohjelmat suunnilleen, niin kuin HBOlla. Se on vähän arvotoampi kuin Candy Crush. Ja sitten siellä on kasinopelejä, joissa ei voi voittaa rahaa, mutta ne on arvokkaampia kuin Tinderi. Tai tekee enemmän rahaa. Ja tämä oikeastaan ei kerro siitä, että niin kuin musiikki olisi nykyään arvotonta. Sitä vaan on ihan hemmetin vaikea monetisoida mobiilissa. Oikeastaan kaikkea muut sisältöä paitsi pelejä, koska peleissä saadaan riittävä koukuttavuus, että ihmiset suostuu maksamaan niistä. Mulla on tuttu, joka on maksanut noin 100 000 euroa Clash of Clansiin. Sitten se kuulostaa siltä, että what? Mutta sillä niin superkäyttäjillä ne oikeasti tekee sitä rahaa. Ja se perustuu siihen, että pääosa käyttäjistä ei maksa yhtään mitään, ne jotka maksaa välillä ihan hulluja summia. Ja sitten jos me katsotaan tätä listaa, niin noin siellä 120 on ensimmäinen sanomalehti. No, hyvä. Mutta sitten mitä täältä ei löydy, on esimerkiksi tämmöinen applikaatio. Ihmiset varmaan kuuluu Uberista. Ja se ei tuolla listalla ollenkaan sen takia, että se ei tee rahaa App Storessa, vaan se tekee rahaa reaalimaailmassa. Ja niin kuin ehkä tiedätte, niin Uberin valuaatio on tällä hetkellä noin 50 miljardia. Ja sitten se kuulostaa, että siinä on iso kupla. Tiedättekö, kuinka monta kuskia on, siis kuskia, ei kyytiläistä, vaan kuinka monta kuskia on ajanut Uberia? Vähän reilu 2 miljoonaa. Siis jos me katsotaan lista maailman suurimmista työnantajista, niin Jenkki armeija on ykkönen. Ensimmäinen kaupallinen työnantaja on Walmart, 2,1 miljoonaa työntekijää. Siis sitä vaan ei voi niinku käsittää, miten paljon sitä Uberia oikeasti käytetään ja paljon sitä ajetaan. Se on ihan crazyä. Ja Uberi tekee tänä vuonna joku 20 plus miljardia liikevaihtoa sen plattalla, tai läpilaskutusta, josta tietysti liikevaihdosta ja 20% niillä on suunnilleen. Mutta ja syy onkin oikeastaan tässä, ja tämä on se slide, mitä me katsottiin siinä kohtaa, kun me miettii Volttia vähän. Että mihin niinku raha menee oikeasti maailmassa? Mihin ihmiset käyttää rahaa? Ja jos me mietitään mobiilissa se musiikki ja ne pelit ja ne kaikki siinä, kaikki ne, jotka teki eniten rahaa App Storessa, on kategoria entertainment. Ja se on 5% noin suunnilleen siitä, mihin ihmiset käyttää rahaa. Ja miksi Uber tekee enemmän rahaa? No hemmetti, se
osuu tuohon transportation-kohtaan, joka 17 pinnaa noin suunnilleen, tai jenkkitalouden käyttämästä rahasta. Ja mitä me niin kuin ajateltiin, että no antaa niitä ottaa se, me otetaan toi vähän reilu 10 pinnaa tuosta noin, se riittää. Ja tämä on niin kuin sitä, jos miettii, että haluaa tehdä niin kuin App Store jotain hässäkkää, niin sitten voi miettiä sitä, että onko se nyt se viihde se, mihin kannattaa mennä, koska siellä on niin hirveästi tarjontaa, siellä on niin hirveästi kilpailua, että sen takia me valittiin jotain ihan muuta. Vaikka Suomessa näitä pelifirmoja onkin vaikka kuin hirveästi. Okei. Okay. Mutta se toinen pointti sitten App Storesta on vielä julmempi. Se on tämä. Eli tässä on niin kuin se sama kuva kuin äsken, jotka tekee rahaa, laittona siihen, että paljonko ne tekee oikeasti rahaa. Ja kuten me huomataan, niin tämä on vähän vanha 2013, mutta samalta se näyttää edelleen. Et siellä, niin kuin, siellä 50 ja siitä eteenpäin, se on täysin romahtanut se rahamäärä. Se on oikeasti hyvin harva applikaatio, joka tekee kaikki massit App Storessa ja kukaan muu ei oikeastaan yhtään mitään. Samalla tavalla, jos sä mietit sun omaa puhelimen käyttöä, niin sulla on ehkä noin 5 applikaatiota, että sä oikeasti käytät ja kaikki muu niin kuin jää käyttämättä ja poistuu sieltä vuoden päästä, kun sä mietit, miten hemmetti tämäkin täällä tekee. Et sun täytyy voittaa mobiilissa tai sitten sun ei kannata pelata. Tämä on niin kuin voimakkaasti enemmän winner takes all markkina kuin monet muut. Ja siellä on niin kuin monta semmoista itseään ruokkivaa sykliä, minkä takia vain ne muutamat voittajat pääsee esille. Ja sitten se jälkeen, kun kansa saapuu sen luokse. Ja yksi hyvin tärkeä osa tätä on käyttöfrekvenssi. Onko se sun palvelu semmoinen, että se käyttäjä voi käyttää päivittäin? Tai vähintään viikoittain? He, oho, 5 minuuttia, holy god. No, meidän näköjään ei päästä tuohon viimeisen osan ollenkaan. Ja no, me todettiin, että ruoka on ihan saakeli hyvä tässä. Nimittäin ruokaa sä voit syödä vähintään 3-5 kertaa päivässä. Ja sen takia me aiotaan Voltilla olla ruoan monopoli. Mä otan sen nappia, että sä painat siinä kohtaa, kun on nälkä. Mietit mitä tahansa. Joo. No siinä kohtaa, kun mä niin kun lähetän tähän niin kun ruoan monopoli-ideaan, niin me yritän olla kriittisiä niin kun palvelusuunnittelussa monessa kohtaa. Ensimmäinen kohta, missä me ollaan kriittisiä, on teknologia. Vaikka meillä on teknologiafirma, niin me ei uskota mihinkään hypeen. Tämä on niin kuin lähimaksaminen, tiettäkö. Se on tämä kännykkä, sä laitat sen tuohon noin, blip. Mutta tästä kännykästä voi loppua akku. Verrattuna siihen niin kuin muoviseen korttiin, joka sulla on myös siinä samassa perkeleen taskussa, niin mä en ymmärrä, miksi joku haluaisi. Ja toi maksaa toi puhelin nykyään kuin tonnin tai jotain käsittämättömän hintaisia. Ja sitten sä menet hinkkaamaan sitä, niin kuin hieromaan sitä tuohon laitteeseen, sitten pudotat sen sinne. Niin tai ehkä joudut antamaan sellekin. Mä en usko kännykällä lähimaksamiseen. Mä uskon ehkä älykellolla lähimaksamiseen. Tai jollain rannekkilla, tai jollain sormella, tai mitä ikinä. Mutta kännykällä lähimaksaminen, en usko. Me tehdään mobiilimaksamista, mutta me ei mitään tekemistä ton kanssa. Ihmiset aina luulee jotenkin, että meillä on joku tommonen. Toinen juttu, mihin me ollaan hyvin kriittisiä, on me itsemme. Mä otin tämän kuvan Ikeasta, siellä on semmoinen juoma-automaatti. Ne napit on kulunut ihan loppuun. Ne ei ole nappeja. Niistä ei tapahdu mitään. Se on toi kampi tuolla taustalla, sitä pitää painaa sen lasilla. Ja musta tuntuu, että ne on tehnyt tätä samaa perkeleen mallia 70-luvulta lähtien. Ja ne ei vieläkään huomannut, että... No, tietysti siinä on se ongelma, että on 2 standardia, mutta kannattaisi nyt jotain niin kuin miettiä, että se affordance on jotenkin selkeämpi. Ja meillä tapahtuu tämmöisiä jatkuvasti. Niin kuin täällä sanottiin, että oikeasti me vaan veikkaillaan, mitä asiakkaat haluaa huomata. En oikeasti haluaa, ja sitten yritetään korjata jälkikäteen. Kyllä sinusta täytyy olla sitä valistunutta arvailua, koska muuten se olet ihan niin kuin paralyysissä siitä, että voit tehdä mitään uutta. Täytyy kumminkin lähteä aina kokeilemaan. Ja sitten tästä ilahduttamisesta. Minulla ei tarkoitus näyttää nopea demo. Vedetään ihan saakeliin nopeasti, koska tämä on niin kuin hieno juttu ikinä. Nimittäin tämä on salaisuus, mitä hyvin harva tietää. Mä ajattelin jakaa sen teille tänään. Tuolta special. Totta special. Otetaan täältä. Se olen minä. Hups. Tää on tää demo-efekti. Nimittäin. No niin. Tässä on muuten, mitä Voltti näyttää nykyään Helsingissä. Meillä on ihan hirveästi ravintoloita. Mut mennään tänne testiapplikaation puolelle.
kun me tehdään applikaatio, me tehdään mahdollisimman vähän ja mahdollisimman siististi. Ja tota, jos me menen hakuun, blum blum blum, sit se käy burgeria. Nää ääniefektit on muuten pelkästään tässä. Mä en tykkää ääniefekteistä applikaatiossa. No joo. Meillä oli ideana se, että se, jos sä oot käynyt jossain paikassa, niin sä pystyt tilaamaan niinku 5 sekunnissa. Eli se, se on mun viimekertainen valinta. Sillä on valmiiksi mun kaikki juustovalinnat tallennettuna. Jne. Ja tota, sit mä vaan pistän tilauksen menemään. Ihmiset ei tajunnut, että me tehdään välillä myös muuten kuin kotiinkuljetusta. Sen takia meillä on pakko laittaa toi auto, missä on toi ruksi päällä. No joo. Mut siis, okei, ensinnäkin me tehdään kokeen mahdollisimman slikkiä ja smoothia uita. Mut sit sen jälkeen meillä on myös tämmösiä niinku salayllereitä. Nimittäin, mä en kerro miten toi tapahtuu. Mut täällä on myös piilopeli. Mä en tiedä, että olette löytänyt tätä. Eli tätä kuuluu hakata tätä ruutua niin nopeasti kuin mahdollista. Ja tota, jos voittaa meidän tuloksen 45, niin sit saattaa saada jonkun ylläri. Nyt en täytyy vaan löytää toi. Okei, eli ensi kerralla kun tilaatte Volttia, niin yrittäkää löytää meidän piilopeli. Tietysti tähän tämä niinku ilahduttamista muuallakin, että ei se nyt pelkästään softa ole se, joka niinku määrää, että sen kokemuksen täytyy olla overall tosi hyvä. Tietysti Apple tykkää siitä, kun softa on kiva. Jee! Me yritetään ilahduttaa meidän asiakkaat muutenkin. Että tota, esimerkiksi kun oli Super Bowli, niin meillä oli tulee Super Bowl-henkeen pukeutuneita lähettejä. Sitten toi on Satu, mikä sen nimi on? Joku ex-missi oli jakamassa meidän ruokaa. Ja sitten se on Raipe Helminen! No joo. Sitten me jaettiin ämpäreitä. Ämpärit toimii aina. Siis tää on niinku, mikä tahansa business. Mutta kaikille, kun Voltilla saa ilmaisen ämpärin jonottamatta, niin tää on niinku voimakas arvolupaus. Me päästiin Radio Suomi-voppiin. Joku twiittasi kuvan siitä, että sillä oli sekä Tokmanin ämpäri että Voltin ämpäri. Toi on niinku, kaikki tietää ämpärimiehen, tää on oikea ämpärimies. Tota, myös JVG laittoi Instaan tästä. Joo, siis tämmöinen yllättäminen, kun me yritetään aina, siis, kuten täällä sanottiin, niin välillä menee hommat pieleen, me yritetään korvata ne niin kuin todella voimakkaasti. Et me puskataan aina, että se asiakaskokemus loppujen lopuksi on positiivinen. Me kerran vietiin yhdet krapulalimut Esko Seppäselle. Ja tota, se oli niin yllättynyt, että se pisti sen Twitteriin ja Instagramiin ja Facebookiin. Yhteensä 15 000 laikkia sille postaukselle. Se maksoi meille 5 €. Eli niin kun, kyllä se impakti on siellä. Et koska nämä niin kun iso rahoitukset firmat pystyy niin kun painamaan sen markkinoinnin price pointin niin korkeaksi, niin se täytyy olla vähän fiksumpi siinä kohtaa, kun tota, kilpailijoita vastaan. Joo. Ei mulla täytyy tässä kohtaa olla muuta. Aikakin loppu. Mahtavaa. Kiitos teille paljon. Kiitoksia.